Tänään on ollut iso uutispäivä taloudessa, mutta palataan eurooppalaispankkien pääomittamiseen ja EKP:n korkopolitiikkaan myöhemmin. Ja mennään ensin uutiseen, joka on pysäyttänyt verkkomaailman. Apple-yhtiön keulahahmon Steve Jobsin kuolema on suurtu laajalti. Jobs perusti yhtiönsä vuonna 1976 ja nosti sen maailman menestykseen 2000-luvulla. Jobs menehtyi haimasyöpään 56-vuotiaana. Saatuaan syöpädiagnoosin hän korosti tinkimätöntä sisäisen äänen seuraamisen tärkeyttä. Your time is limited, so don't waste it living someone else's life. Don't be trapped by dogma, which is living with the results of other people's thinking. Don't let the noise of others' opinions drown out your own inner voice. And most important, have the courage to follow your heart and intuition. They somehow already know what you truly want to become. Everything else is secondary. Uusi media-alan pioneeri Alex Nieminen, olet seurannut Jobsin ja Applen tarinaa paitsi työsi puolesta, niin myöskin uskollisena käyttäjänä. Mikä mielestäsi on Jobsin, tai mitkä ovat Jobsin suurimmat saavutukset? No varmaan näin laajasti ottaen se, että hän on pystynyt tekemään ja yhtiö on pystynyt tekemään varsin paljon tuotteita, palveluita ja kokemuksia ihmisille teknologiasta, joka on ehkä aikaisemmin pidetty syvälle sitoutuneiden harrastajien omaisuuteen, että pystynyt popularisoimaan teknologiaa koko kansan käytettäväksi. Tuonut tuotteita, joita me emme edes tienneet tarvitsemamme. Niin, yksi hyvä esimerkki varmaan siitä, missä Apple ei varsinaisesti ollut innovaattorina, mutta iPod-musiikkisoitin teki tästä tuotekategoriasta yhtäkkiä hyväksyttävän ja haluttavan. Ja taas toisaalta iPad, joka nyt on ehkä viimeisimpiä, niin teki tosiaan näin, että syntyi tuotekategoria, jota ihmiset eivät edes tienneet tarvitsevansa. Kyse on kuitenkin kuluttajien hyöty tuotteista, teknisistä tuotteista, mutta Jobsin kuolema on kuitenkin aiheuttanut ennennäkemättömän surureaktion. Mikä selittää hänen valtavaa henkilökohtaista suosiotaan? No tietenkin valtava karisma ja täytyy muistaa, että hyvin harvoin yhtiöt brändäytyy näin voimakkaasti johtohahmoihinsa ja tietenkin Steve Jobsissa on suurtaan tämä suuri amerikkalainen sankaritarina. Mies perustaa yhtiön, saa siitä omasta perustamastaan yhtiöstä potkut ja sitten palaa takaisin nostaakseen sen maailman arvokkaimmaksi pörssiyhtiöksi. No Alex, minkälainen on Applen tulevaisuus nyt sitten ilman Jobsia? Ainakin on sanottu, että tuotekehitys kärsii. No mä luulen, että kuka tahansa, joka pystyy tässä vaiheessa tekemään kovin pitkälle meneviä ennustuksia, niin pitäisi ehkä siirtyä jollekin muulle alalle, mutta mä uskon myös, että Steve Jobs on ollut hyvin, hyvin tarkka ja hyvin autoritäärinen johtaja. Mä en usko, että hän on jättänyt yhtiötä varmaan hyvin tietoisena omasta kohtalostaan huonoihin käsiin. Siellä on paljon hyviä asiantuntevia johtajia ja totta kai on suuri kysymys, että kun tällainen vahva johtaja on poissa, että kuinka se selviää, mutta uskon, että Applen kulttuuri on niin vahva ja asiakkaat hyvin sitoutuneita, että uskon, että Apple tulee menestymään myös tulevaisuudessa. Sen sitten aika näyttää. Kiitoksia Alex Nieminen. Ja uutisten nettisivuille on koottu Barack Obaman ja muiden merkkihenkilöiden muistoja Steve Jobsista. Lisäksi löytyy mielenkiintoinen tarina suomalais-amerikkalaisesta miehestä, joka oli mukana synnyttämässä Applen menestystarinaa.